Aika vittu kämpy. Mä oon vielä väärin päin. Tuo tänne päin. No niin, siinä on aika hyvä. Ei kun tää on 2,5. Aaaah, piilaa se. Katsokaa kun kiiltää. Mitä laatikon päällä. Tiedät, siellä on paljon. Sun pitää vaan nostaa sitä. Oi vittu, kato sitä. Ota se varmasti. Eikö se nostetaan tosta? Älä silleen. Mä teen mitä mä haluan. Nyt piilaa se. Piilaa se. Näytä tänne. Näytä lähelle. Lähikuvaa. Asentaja lähikuvaa, kiitos. Joo. En mä tiedä miten tää piilaa. Aika hyvä. Aha, kato. Kun tää lentää kohta kädestä, saatana. Tässä on lähikuvaa nyt. Mitä tää nyt ei ole? Oh, tää lähtee niin lentää. Ota, otetaan lähikuvaa. Naamat näkyy! Naamat näkyy! Aika kaunis. No niin. Lasket, näytä paketin sisältöä. Mennään lähellä. Nyt mennään lähellä. Pintaa syvemmälle. No niin, eiköhän se ollut siinä.